No niin, terve terve. Tässä on amnesia ja nyt en tiedä yhtäkään missä tämän minä olen. Yks mun kaveri pelas tätä, niin en tiedä nyt missä yhtäkään on. Kuka helvetti toi on? Missä helvetissä mä oon? Kirkos. En tykkää. It's not good. Tarvitsi näyttää tätä? Me katsotaan nyt, mennä vielä tästä mulle, mutta se on ihan sama. Tämä tunnelma. En minä mene opiskelee. Ei jumaa. Pit ja nää musiikit on ihan kirkkoa. Täällä ei olla oltu, se ei mennyt tänne. Ui saa! Älä nyt tee tolleen. Kauhea hulluna tää. Ja morsohan täällä on ollut jo, että mieluminhan tämä on eikä saada. Ei viitti, siellä on kuin koira. On mun öljy. Mitä? Ei jumaa! Ei, mikä musiikki tää on? Öljy! Ota öljy. Joo, se oli vähän tuuli. Yes! Let's see what you have to offer. What a mess. I should have sharpened the saw, but I can sense it. It's definitely there. Aha! Aha! Jaahas. Tämä näyttää oikein mahtavalta. Tulee se auki. Päivää! Heidät, mitä nämä miehet on täällä? Minulla on pieni pili. Minulla on lappu.
Minulla ei päätä. Mutta minulla on pieni pili. Laita nyt se käsi käsiin. Noniin. Älkää pillastu tästä, jos minä vahingossa sanon toisen repliikkejä. Se on vain tutustumistaito. Ihan sama. Se tulee luonnostaan. Ai herra! Onks tää mitään? Not! Miks mä edes tulin tänne? Ei täällä oo mitään! Paitsi joku tuli, koira ja alastomia miehiä. Nyt minä otan selvää tästä. What the fuck? Ei täällä ole mitään. Mihin tää käy? Jaa. Strong needle. Backhaul. Selkähalli. Oliks mä täällä? Olin. West room. What is this shit? I don't know. Look out! Die! No, en oo avaamassa noin kun ne jää. Virkeä kun jänis. Päivää! Mä tulin kotiin. Odota lapsi! Minä pelastan sinut ikältä morson tohveleelta. Entä hyvä? Se luulee, että minä avaan. Ensin mä kyllä katson kaikki muut, mutta se nähdään jättävästi. Ei äsken tässä ole mitään ylimääräistä hälinää. Just. Slendermanin vaatetus. Oh! Onks tää joku piilo? Älä tosissas! Tuot tulee morso ja mun täytyy mennä piiloon. Ei jumala! Listee! Jumaliste! Au! Ei helvetti. En ole. Ei. Ei. Mitä vattua? Oh, thank God, there it is. I guess it is a good place to hide it then. Se näyttää huumeen. Pikaarilta. Tupakka tässä. Machine room key. Jou. Machine room key. Where?
there is the machine room key. It's over there. Mistä oli se jossakin se machine room? Se oli se... Täällä. Don't forget your bag, Daniel. I won't, Herbert. There is no shame in using a parasol in the desert. Yeah. As it happens, it's imperative to your survival. But it looks ridiculous. The shade will hurt much less than light, I assure you. Joo, vois mennä jo sinne. En unohda mun backia. Noni. There is the room. Machine room key. Mitä mun mennä jotain? Mitä täytyy tehdä? What the hell? En oo lukenut. Ei helvetti. Tää ei näytä hyvää. July, professor, as I was leaving. Oh. Ei vittu, tässä on tämä. Tässä on tää. Mien ala laskemaan. Ihan sama mitä. Mulla on, ei oo mitkään hyvät laskupääaivot. Enkä... Mie... Oo, mikä hyvä. What is this shit? Niin sitten. Voi pakottaakaan. Tässä on joku juttu. Toista täällä ei ole morsia. Koska minä en pidä niistä. Morsi on ihana. Vitja! Heille avausta. Mikä tää on? Onpas iso. Ei vitti, sit mulla öljy. Tarvitaanko tätä jonnekin? Otetaan varmuuden vuoksi. Voidaan sillä heittää ainakin morsoa päähän. Kai se tainottuu. Kai se tainottuu. Mitäksit kun näkis? Ei oo hauskaa kuulla. 14th of July. Today, what am I to say, right? Helve! Joo, tää kone pitää saada käyntiin. Ja niin on ne yli... Niin on... Asketut. Helvetti. Onks täällä? Jesse! Hiili. Hiili. Elikäs. Tässä on joku... Mene sinne.
Jaa, nyt mä taisin, nyt mä taisin. I got it. We. Elikäs nyt mennään sinne. Voi miksi nää? Tän tulis mursa, niin täällä ei piilopaikkaa. Elikkäs. So, I have no choice. Mä tän tajua. Ne peivut pitää jotenkin saada oikeeseen, koska se johtaa sinne. Elikäs, mites tämä tajutaan? Lukeeko täällä? Jos testattais, olisiko tämä? Olisiko se tälle, että on suurin? Koska mulla ei sit mitään kärryä tästä. Ei mitään kärryä. Mistä ne kolmiot saatiin? Kolmio, neljä. Triangle. Triangle. En tiiä. En tiiä. Kattoo sit jossain vaiheessa. Nyt ainakin en.